Moikka kaikille! Tämä seuraava laulu, jonka mä laulan, on mulle tosi tärkeä. Tämä on mun mielestä ehkä jopa paras kristillinen laulu. Mä kuulin tämän ensimmäisen kerran joskus 14-15-vuotiaana. Silloin mun paikkakunnalla oli tapana, että rippikoulu ryhmälle esiintyi aina kuin gospel-bändi. Meidän bändi oli Peyssen Helen. Ja tämä on heidän laulu. Ja se bändi teki lähtemättömän vaikutuksen silloin. Ja vaikka he ei ymmärtääkseni enää bändinä laula ja esiinny, niin tämä kappale elää edelleen. Bye.
teille kaikille. Jeesuksessa on meidän toivo, tulevaisuus ja turva. Ja tänäkin päivänä hän kutsuu, hän lohduttaa, hän rakastaa. Moikka!